RTK on viihtynyt sen takia, että mulla täällä on ollut ainakin hyvät etenemismahdollisuudet. Työ on aika monipuolista. Täältä saa koulutusta. Työyhteisö minun mielestä toiminut aika hyvin. Eli omassa yksikössä ydinryhmävaihtuvuus on ollut todella pientä. Mulla on iso osa työkavereita pysynyt koko ajan samoina yli 5 vuoden aikana esimiehiin myöden. Ja meillä on ainakin ollut tosi hyvä ryhmähenki ja kaikessa voidaan jutella ylinjohdon myötä täysin avoimesti. Meillä on ollut perehdytykset, on aina vakikäytäntö, tulee uusi työntekijä, perehdytetään kenttäoloissa vielä ihan kuukausia uuden työntekijän kanssa. RTK-palvelu on loistava työnantaja, palkat tulee ajallansa ja työajat on säännölliset.